Miksi olette täällä aseiden kanssa? En tiedä. Haittaako se? Haittaa se. Miksi se haittaa sua niin paljon? Aseita ei saa olla julkisesti. Vai onko tämä tulevaisuuden... Niin pahoja mummoja. Ai jaa. Se yrittää tulla. Se nauraa, kun hän yrittää murhata ihmisiä. Se pyörii. Hänen pitkä miakkansa iskee. Tidididi. Hän juoksee. Melkein kaatuu, koska mummot ovat kömpelöitä. Kyllä, hyvin kömpelöitä. Mutta ammuskelija, miksi et käytä aseitasi? Zumpimummoilla eivät tehoaseet. Hänellä on miakka. He juoksevat kaukaisuuteen. Tie on jäinen. He juoksevat ja juoksevat. Kunnes zombimummo tappaa ammuskelijan! Tai sitten, miten tässä nyt ikinä käy? Zombimummo! Listissä! Se elää! Listissä ammuskelija tai zombimummo. Ammuskelija, zombimummo. Ammuskelija, zombimummo. Ammuskelija, zombimummo. Okei, mä lopetan. Vettä! Okei. Minua jahtaavat toiset zombimummot. Onneksi he eivät uskalla vastustaa kameraa! Täällä on kännykän kameraa. Ai! Vihainen zombiauto! Nyt. Zombimummo yrittää. Ei näin. Mummoilla on vielä paljon opittavaa. Odottakaa. Kokeile miakkaa. Hän on kuollut. Zombimummo.